Tämä on Soundi Podcast. Intohimona musiikki. Tervetuloa Soundi Podcastin pariin. Minä olen Mikko Meriläinen, päätoimitan Soundi-lehteä ja tämä jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Live Nationin kanssa ja meillä on tässä aiheena Patti Smith. Ja Patti Smith otettiin aiheeksi nyt sen takia, että juuri julkistettiin Patille Suomen keikkoja ensi kesälle. Hän tulee kesäkuussa 3 keikalle Suomeen. Ensin on Kulttuuritalolla 11 ja 12.6. Helsingissä siis, ja sitten heti perään 13.6. Tampere-talolla keikka. Ja minä aloitan tämän ennen kuin mennään muihin täällä huoneessa oleviin, niin minä luen pienen pätkän Patti Smithin ensimmäisen Suomen keikan jälkihöyryistä. Eli Patti kävi ensimmäisen kerran Suomessa vuonna 1976, ja silloinkin paikkana oli Kultsa. Ja Soundin Mikko Montonen oli silloin paikalla ja kirjoitti tähän sävyyn keikan jälkeisistä tunnelmista. Patti Smithin konsertin kokemista voisi verrata olemiseen tulivuoren sydämessä purkauksen aikana. Patti päästää konserteissaan irti sellaisen energialatauksen, että vapisin vielä 2 päivää jälkeenpäin. On kovin vaisua sanoa Pattin tehneen vaikutuksen. Patti Smith Kulttiksella oli elämys, joka ei tule unohtumaan. Ilmeisesti tuo kokemus näkyi, sillä vaihdettaessa mielipiteitä konsertin jälkeen ystävät totesivat minun Pattin dikkaamiseni näkyvän jo ilmeestä. Ja niinhän se oli, että konsertin jälkeisenä yönä ei tahtonut tulla nukkumisesta mitään. Epäilemättä siis vaikuttava keikka oli vuonna 1976. Ja nyt täällä on huoneessa minun lisäkseni 2 ihmistä, jotka meistä kukaan ei oltu tuolla keikalla, koska olimme hädintuskin hengissä vielä silloin. Pari meistä ei ollutkaan hengissä vielä silloin. otetaan tästä esittely. Ensin mua vastapäätä istuu Manna. Moi. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Ja Mannahan on tosiaan artisti. 4 upeaa soololevyä tehnyt laulaja, laulun tekijä. Sun edellistä levystä Blackbirdistä on kulunut kyllä jo, mitäs mä sanoisin, melkein 10 vuotta kohta. Siitä on kulunut varmaan 9 vuotta joo. Mä oon sen jälkeen tehnyt Kerkko Koskinen -kollektiivin kanssa ja kyllä sitten suomenkielisen EP, mutta englanninkielistä musiikkia en ole julkaissut. Joo. Tervetuloa. Ja sitten kiitos. Meillä on tuossa vasemmalla istuu Jean Ramsey. Mitäs kaikkea mä sinusta esittelisin? Ainakin olet kova musiikkikirjoittaja, siis hyvä ja innokas musiikkikirjoittaja. No, entinen popmedian avustaja, jostain sääkeistä roikun vielä firmassa kiinni. Kyllä. Vuodesta 2002 julkaissut erilaisia tekstejä. Popmedian eri julkaisu. Rumba on varmaan profiloitunut enemmän, mutta Nuorgamissa on ollut mukana ja kyllä kaikkea tämmöistä. Ja sitten sä oot myös muusikko. Harrastelijamuusikko. Kyllä. Ja sitten ei olekaan vähäisempänä, niin myöskin Nisbakan kartanon herra. Joo, tai siis sanotaan nykyisin Laila Pullinen Veistospuisto ja Kotimuseon museojohtaja. Aivan. No niin. Eli tällaisella porukalla me ruvetaan nyt puhumaan Patista ja veikkaan, että tästä tulee sellainen niin kuin intoileva sessio, jossa 3 enemmän tai vähemmän fania, näin oletan, kertoo näkemyksiään ja muistelee kaikenlaista, millä tavalla Patti on kuhunkin meistä kolahtanut. Otetaan ensin sellainen, kun usein kun Patista puhutaan, niin tulee sellaisia kliseisiä kuvailuja, niin kuin punkin kuningatar. Millaista herättää, tai miten te niin kuin assosioitte punkin ja Patin? Kuuluuko ne teemallista yhteen? Ymmärrättekö te tätä Mä täällä nyökyttelen lähinnä tälle, että se kuningatar sisältää jo tavallaan musta sen yhden tärkeän asian, mistä voimme puhua. Niin nämä sukupuoliroolitukset ja tavallaan se poikakerho. Joo. Joka pyörittää rockia yhä tänä päivänä, vaikka ollaan niin kuin bändejä, tarkoitan. Kyllä. Bänditoiminta on miehillä yleisempää. Joo, mä olisin tarttunut ehkä myöskin sanotaan 2023 vuonna tuohon, että se on aika semmoinen niin kuin arvottava jossain määrin, mutta sitten jos sen pistää niin kuin aika kontekstiin, niin kyllähän se jollain tavalla, siis se on, siinä on semmoista niin kuin majesteetillisuutta kyllä sen tekemisessä, joka uudistaa sen kentän. Että tavallaan on aika ennen Patti Smithia ja sitten aika Patti Smithin jälkeen. Että et hän tuo sen sukupuoliroolin niinku kirkuen
tavallaan siihen niin kuin skeneen. Ja punk, joo, sitä nyt voidaan halkoa hiuksia, että onko niin kuin New Yorkin punk vai 77 brittipunk sitä oikeata punkkia. Rotopunk. Niin, aivan. Että sanotaan joku Television, joka taas sit liittyy Patti Smithiin hyvin olennaisesti, niin on monessa mielessä proge-bändi, jos niin kuin rupeaa katsomaan sitä niiden soittoa ja soittotaitoa ja tämmöistä. Että ne on niin kuin poliittisesti ja sillä tavalla niin kuin musiikillisesti aika erilaisia, joku New York punkki ja sitten niin kuin 77 brittipunkki. Että kyllä niin kuin niela sen noin, mutta vähän pitää kakoa. Mm, joo. Joo, se on musta aina vain mielenkiintoista, kun itse huomaa, kun jotenkin, aina kun mä kuuntelen Patti Smithia, niin mä aina jotenkin yllätyn siitä musiikista niin kuin, niin kuin eri tavoilla. Että esimerkiksi usein mä yllätyn, että oliko tämä näin rajua. Sillä on paljon sellaisia yksittäisiä kappaleita, jotka on niin kuin todella rajuja. Siis niin kuin, ihan silleen niin kuin äänikuvaltaan ja siitä ulosannilta. Niin kuin, ja sitten on tietenkin myöskin ihan päinvastaista todella kaunista ja herkkää. Et tavallaan niin kuin näennäisen yksinkertaista musiikkia, mutta pitää sisällään jotenkin valtavan kirjo erilaisia ääripäitä. Joo, siis musta tuntuu, että se on myöskin todella ruumiillista musiikkia, että se uudistaa sen sukupuolirollisesti, että siellä on kaikenlaisia kiekasuja ja ääniä ja semmoista niin kuin tämmöistä, niin kuin, että sillä on joku niin kuin Diamanda Galas tekee sitten 80-luvulla vielä sen niin kuin vielä eteenpäin, mutta mun mielestä Päti aloittaa sen, että se ei ole sillä tavalla puhtaasti ja kauniisti laulava tyttönen, vaan se on semmoinen niin kuin niin kuin aistiensa ja jollain tavalla sen niin kuin intohimonsa ja ilmaisunsa vietävissä oleva taiteilija, joka niin kuin käyttää koko palettiaan siinä. Mä oon ajatellut Pattiä. Tää on ehkä vähän yllättävä näkökulma, mutta myös sen haurauden kautta, koska jotenkin mä oon ehkä nähnyt tai tulkinnut hänessä, jos nyt näistä sukupuoliasioista puhutaan, niin jotenkin semmoista halua olla yksi pojista. Et me nähdään ehkä myös se niin kuin sukupuolen kokonaisuus, niin kuin naiseus ja tavallaan se, miten hän poikkesi siitä sen ajan kaanonista, joka oli rockibändin miehiä, mutta jotenkin ehkä sellainen laulajana itsekin monilla tavoin laulaneena, niin muistan ajatelleeni Patti Smithistä sitä, että hän antoi luvan niin kuin laulaa myös niin sanotusti rumasti. Mm. Joo. Ja siinä on saattanut olla myös sellaista todistelua, jos voi sanoa hyvällä tavalla, että mä oon tässä niin kuin siinä, missä jätkätkin. Mm-hmm. Ja se musiikki, jos mä mietin, tai tavallaan, no joo, tämä oli näkökanta, mutta jotenkin sit siitä niin kuin samastumispisteistä voidaan puhua enemmän. Joo, joo, sitten tässä varmasti riittää paljon puhuttavaa just näistä sukupuoliroolista ja siitä naisuuden kautta tulevasta sellaisesta siitä näkökulmasta, minkä se tuo tähän Pattiin. Mä oon vaan huomannut, kun lukenut haastatteluja, niin aika useinhan Pattia jotenkin nostetaan tälleen niin kuin feministiseksi esikuvaksi, mutta mulla on sellainen vaikutelma, että hän ei itse ole koskaan oikein allekirjoittanut tätä, tai ainakaan ollut niin kuin, siis ei varmasti ole niin kuin antifeministi, en sitä tarkoita, vaan että hän ei ole kokenut ehkä sitä koko kysymystä itselleen sillä tavalla relevantiksi. Olisiko se juuri se, mitä sä äsken haitkin, että hän on vaan ehkä halunnut vaan olla niin kuin, jos ei yksi miehistä, niin vaan muusikko. No mä ajattelen, että hänen idolit on saattanut olla pitkälle miehiä ja näin niin kuin naisartistina itse samastun siihen, että oli vaikea tavallaan tehdä musiikkia ja tulee verratuksi naisiin, vaikka itse on kuunnellut miehiä, kun on tehnyt sitä musiikkia. Ja nämä tuntuu jotenkin niin vanhanaikaisilta nämä sukupuoliasiat, mutta ehkä mä ajattelen, että siinä ajassa on ehkä ollut tärkeää tulla kuulluksi ja nähdyksi taiteen kautta hänelle. Ja ehkä se tapa on sitten ollut typistää tällaisia niin kuin ehkä oletettuja poseerauksia, mitä sen ajan upeilla muilla naisartisteilla oli. Mä sanoin ihan nopeasti vaan tästä Blondie, siis Deborah Harry ja Blondie bändiä aikalaista, joka oli siis, he olivat ystäviä. Et siinä ei mun mielestä ollut mitään tällaista, että naisen kuuluu olla jonkinlainen tai naisen kuuluu olla jätkämäinen, vaan hän niin kuin, hänen taidetta tuki se tietynlainen niin kuin androgynius, ehkä emme tiedä, Päti tietäisi. Jotenkin tällaisia ajatuksia, kun on vaan kuvitellut. Joo, musta on hyvä pointti tavallaan toi miesesikuva. Siis on se yksi kuuluisa valokuva, jos Päti Smith istuu tuolissa, että sillä on niin kuin sleeve face-tyyppisesti Bob Dylanin naama. Mm. Ja sitten siis Rainbow tietenkin, mikä pitää Horses-yhteydessä mainita. Keith Richards,
paljon kanssa niitä 70-luvun kuvia, jossa on Keith Richardsin naama. Muistan, että who the hell is Keith Richards teepaita, mikä on semmoinen, niin kuin, että nämähän on semmoisia hahmoja, jotka niin kuin kertautuu siinä, että ehdottomasti just toi, mitä mä annan sanoa noista miesesikuvista. Niin, ei ole ihan habituksista. Joo, ei ole ihan habituksista. Myöskin se on mun mielestä semmoinen, mihin mä tykkään tarttua usein, että kun pätiä pidetään jotenkin niin kuin sukupuolensa takia naisartistien tienraivaajana, niin tärkeää varsinkin siis tänä päivänä on katsoa Patti Smithia jonkunlaisena niin kuin muun sukupuolisten tienraivaajana. Myöskin se, niin kuin mä mainitsin tämän androgynion, niin se on hirveän olennainen ihan siis Horsesin kannesta asti, missä silloin se kravatti ja se niin kuin rainbow tavallaan versio siitä. Ja sitten myöskin siis just se äänen käyttö, että osittain se ääni on tosi feminiininen ja herkkä, mutta se on myöskin maskuliinisen aggressiivinen. Että Patti niin kuin tavallaan, että sillä jossain kohti sillä melkein ei ole sukupuolta, tai sillä on kaikki sukupuolet koko ajan siinä käytettävissä. Se tekee mun mielestä tosi niin kuin nykyaikaisen ja mielenkiintoisen artistin. Mietin naisena kehityskaarta ja äitiyttä ja tällaisia asioita, jotka myös Paddy koki ilmeisen vahvasti. Ja tavallaan minkälainen, niin kuin, miten se, sit se tavallaan niin kuin herkempi puoli näyttäytyi myöhemmin, kun hän jättäytyi siis, ymmärtääkseni, kotiäidiksi jossain vaiheessa. Kyllä. Ja sitten on kirjoittanut myös äitiydestä vaikuttavia kappaleita. Niin mä on siis, ehkä mun pointti on tässä, että hän on mun mielestä äärimmäisen kiehtova hahmo. Ja mä oon ollut ennen kaikkea rakastunut hänen hahmona. Ja mä äärettömän vaikuttunut ja hypnotisoitunut hänen musiikistaan, koska hänen habitus on niin uskomaton. Mutta siis hahmona hän on erittäin kiehtova ja monisävyinen. Joo, toi on hauska pointti, koska mä luulen, että aika monille ihmisistä Patti on tosi tuttu nimenomaan hahmona eikä musiikkinsa kautta. Me nyt ollaan kuunneltukin Pattia paljon, mutta on varmaan tosi paljon ihmisiä, jotka tietää korkeintaan niin kuin Because the Nightin ja sitten Pattin olemuksen. Mutta se jää siihen, mutta hän on jotenkin noussut aika nopeasti jo urallaan sille niin kuin sen musiikkinsa yläpuolelle maineeltaan, sanoisin näin. Ja mä muistan sen, kun mä ekan kerran näin Patti Smithin livenä, se taisi olla sama keikka kuin Janillakin, eli Huvilateltta 2005. Joo, tämä on tämmöistä, joo. Niin se oli mulle jotenkin, vaikka olin siinä vaiheessa kuunnellut tosi paljon jo Pattia, niin se tuntui ihan järisyttävältä se todistaa sitä, että millainen ihminen siellä lavalla oli. Ja miten tuntui, että siinä niinku semmoisia kummallisia tabuja, mitkä ei tavallaan niinku, ei tullut mieleenkään itselle, että mitä mä koen siellä keikkatilanteessa, kun siinä vaiheessahan Patti oli jo iäkäs. Hän oli jo kuitenkin, jos hän on nyt on 77, niin mitä hän silloin oli, mutta kuitenkin niinku sulle mun ikäinen 50. Joo, siis toi on hyvä pointti. Ja nimenomaan siis se niinku tommosen ihmisen demonstroituminen fyysisenä olentona sun silmien eteen, joka on niinku ikoni. Et sitähän Patti ehdottomasti on ollut ihan uransa alusta asti, just niin kuin sä sanoit, että se hahmo on tosi tuttu. Mutta mä palaisin vielä tuohon niin kuin feministiseen kulmaan, koska mä muistan, että silloin kun Patti teki sen valinnan ja lähti niin kuin kotiäidiksi, niin sehän oli valtava pettymys tavallaan, niin kuin sanotaan niin kuin feministisellä, kun sit kirjoitettiinkin silloin, että hän ikään kuin tavallaan alistuu sitten kuitenkin patriarkaattiin ja tämmöiseen. Mutta jälkeenpäin, kun sitä katsoo, niin se on jollain tavalla aika hieno semmoinen linjanveto, että hän ei yrittänyt yhdistää uraa ja niin kuin lapsia, jota niin kuin moni tekee. Et sekin on mun mielestä jollain tavalla semmoinen niin kuin aika kunnioitettavakin teko. Ja sitten millä intensiteetillä hän sitten tuli takaisin, kun hän tuli, niin sehän on niin kuin ihan siis länsimaisen popmusiikin kanonissa ihan poikkeuksellinen niin kuin uudelleen syntyminen, josta mä mielellään puhun lisää, mutta joo. Manolla oli tähän joku lisäys. Tai siis ajatus vaan siitä, että ajattelen, että feminismi on sitä, että tehdään juuri mitä halutaan ja voidaan ottaa kaikki asiat haltuun, äitiys ja ura. Ja, kyllä. Ja hän on niin kuin osoittanut siinä semmoista emansipaatiota mun mielestä. Hän on pystynyt niin kuin vetäytymään kyllä maallisesta maineesta ja tekemään jotain itselleen tärkeämpää. Joo, siis Patti Urahan, että puhutaan vähän faktojakin tässä tai tällaisia perusasioita, niin Patti Urahan tosiaan jakautuu sillä tavalla, että 70-luvulla tuli 4 albumia aika tiivissä syklissä.
parin vuoden välein. Ja sitten tuli sellainen niin kuin 9 vuoden tauko, jolla oli juuri tämä perhe-elämä, selvästi se, mitä hän niin kuin halusi tehdä. Sitten 88 tuli Dream of Life. Ja siinäkään vaiheessa Patti ei vielä varsinaisesti niin kuin aktivoitunut muuten. Olisiko muutaman keikan tehnyt, mutta se oli hyvin pientä se, niin kuin, että tuli se levy ja sitten jatkui taas hiljaiselo. Ja vasta sitten 90-luvun puolivälissä, kun hänen pitkäaikainen aviomies Fred Sonic Smith kuoli 94, niin ja siinä kuoli myös hänen veljensä ja oli kaikenlaista niin kuin selvästi paljon käsiteltäviä asioita kertynyt. Ja sitten myöskin varmaan se perhetilanne oli sellainen, että pystyi taas niin kuin laittamaan kaikkensa sitten taiteeseen. Ja niin kuin John äsken sanoi, niin sitten hän todella tuli kyllä rytinällä takaisin siinä uudessa vaiheessa. Että se on musta mielenkiintoinen nimenomaan se Gone Again-levy, koska se on siis se on melkein vaikeaa kuunneltavaa, että se on niin kuin surutyötä selvästi. Mm. En ikään niissä sanotuksissa, mutta siinä ulosannissa on jotain semmoista tosi niin kuin, haurasta ja tosi semmoista rikkonaista. Ja hän siis opetteli soittaa kitaraa. Että sehän on semmoinen, mistä myöskin sitä kritisoitiin, että miehet teki ne hänen biisinsä ja hän vastasi lähinnä niistä sanotuksista siis siinä ensimmäisessä vaiheessa. Mutta tosiaan Gone Againin varten niin se opetteli soittaa akustista kitaraa. Mm. Ja se on aika semmoista niin kuin rudimentaaria se kitaran soitto siinä, mutta tosi hauskaa, että se tavallaan niin kuin omii tuommoisessa tilanteessa tuollaisen asian myöskin, niin se oli musta aika vaikuttavaa. Niin. Ei voi välttyä ajattelematta, että sellainen ehkä taiteellinen itsetuntokin on kehittynyt oman henkisen kasvun kautta, että ei ole enää ollut esimerkiksi minkäänlaista tarvetta tehdä, mitä odotetaan tai kuulua joukkoon. Niin kuin vaikka hän teki mun mielestä with flying colors kaiken sen, mitä ne jäbät teki myös siinä aikana, mutta siinä on ollut kuitenkin sellainen, että mä pärjään tässä. Niin mun mielestä tuommoinen herkemmät sävyt ja ehkä surutyö, niin se voi olla jollain lailla jopa rohkeampaa. Hmm. Haluatko sä, Jean, vaikka kertoa ihan nyt ihmisille, jotka kuuntelee tätä ja miettii, että pitäisikö mennä Patin keikalle, niin voiko sä kuvailla vähän tarkemmin, että mitä siellä, millainen Pati on lavalla? Se on shamaani. Se manaa noita rummusta esiin asioita ja itsestään ja altistaa itsensä sille energialle, mitä siitä musiikista syntyy ja kanavoi sen sanoihin ja ääniin ja eleisiin. Ja se voi nousta uskomattomaan plaaniin tai sitten se voi vähän kompuroida, mutta jossain kohtaa sitä keikkaa niin päästään kylläkin ehdottomasti aina semmoiseen niin kuin transcendentaaliseen pisteeseen. Että hän on poikkeuksellinen esiintyjä mun mielestä siinä tavassa, millä hän laittaa itsensä likoon. Ja niin kuin on valmis nimenomaan mokaamaan myöskin päästämään ääniä, jotka ei ole niin kuin kuuleja. Tai jotenkin, se rohkeus on aivan huikeaa ja sen todistaminen niin kuin livenä samassa tilassa. On mulla nousee niin kuin pienet karvat pystyyn nyt käsissä, kun mä ajattelenkin sitä. Että tosiaan, että siinä on jotain semmoista, joka on niin kuin mun mielestä punkkia ja jotain todella niin kuin käänteen tekevää siinä tavassa esiintyä. Joo, ja hänhän siis, niin kuin, muistan vain näiltä omilta keikkakokemuksilta, niin hänhän siis saattaa vaikka kontata tai silleen tosi eläimellisesti sylkeä kaikkea niin kuin sellaista. Joo. Että se on selvästi niin kuin hän on niin sisällä siinä esityksessä, mutta sitten vastapainona on aina sellaista niin kuin ihastuttavaa semmoista pehmeyttä. Ja hänestä tulee niin kuin tavallaan ihmisenä samaan aikaan semmoinen olo, että hän on niin kuin pitelemätön ja sitten samaan aikaan sille jotenkin hirveän turvallinen semmoinen, että sellainen, että pääsisipä halaamaan. Joo, ja mä lisäisin ehkä vielä tähän. Ja myöskin, yhtä aikaa. Joo, mä lisäisin myöskin semmoinen, mistä me ei ole vielä puhuttu, eli mulle tietenkin aina nämä sanotukset on se, niin kuin se juttu. Patti Smith on hirveän viisas. Se on hirveän viisas. Mä en tiedä, onko älykäs edes oikeastaan, mutta viisas. Sillä on semmoista niin kuin emotionaalista rehellisyyttä ja viisautta, joka tulee niissä sanotuksissa, niissä kappaleissa, niissä esityksissä, siinä koko paketissa jollain tavalla. Että se on niin kuin jotenkin se semmoinen mystinen shamaani, joka kertoo meille totuuksia itsestämme, jota me ei välttämättä edes tiedetä ja uskalleta kohdata niin kuin omassa elämässämme. Että se on peili kaikelle semmoiselle aika hurjallekin, mitä meissä kaikissa ihmisissä on sisällä. Niin, jos ajattelee taiteesta vaikka sellaista niin kuin elämyksellisyyttä, minkä voi kokea ilman, että ymmärtää, mitä oikeastaan tapahtuu. Minkä tahansa taiteen kautta, kuvataiteen, valokuvien, sanotuksien, sä pääset toisen ihmisen
niin vähän tirkistelemään toisen ihmisen sielunmaailmaa, mutta sitten kun on niin rohkea, kuten Jean sanoi, tavallaan rohkeasti ja alttiisti tunteetensa äärellä, kuten hän on, niin se on mielettömän vaikuttava kokemus. Ja mä ajattelin, että sitä me ehkä haetaan keikkakokemuksiltakin tai taiteelta, että joku vie meidät johonkin, mikä on meidän sisällä kyllä, mutta mistä me ei itse saada välttämättä heti kiinni. Mm. Niin sehän on ihan, se on niin kuin hyvin anteliasta taiteilijuutta, että sä annat tätä. Ja hänhän on siis, mä oon katsonut jotain videoita hänen esiintymisessä vuosien varrelta niin kuin ihan vain niin kuin vaikuttumismielessä, niin hänhän on, se on niin voimakas, se voi lähteä nollapisteestä, niin kuin John sanoi äsken, ja jo hakea, ja kuten kaikki, mutta se välittyy siis hyvin voimakkaasti. Se on teeskentelemätöntä. Ja ehkä jopa enemmän ikärouvana. Siinä ei ole pullistelu enää mun mielestä, niin kuin pelkästään se lausuntakin. Että se on vain niin väkevää, että se vaikuttaa ilman mitään poseerausta. Tässähän paljon niin kuin tätä Patti Smithin olemusta muusikkona hän selittää se fakta, että hän kuitenkin ehkä pohjimmiltaan runoilija ja nimenomaan aloittanut runoilijana ja spoken word -esitysten kautta. Ja sitten tavallaan niin kuin, hänhän sen aikaisessa kulttuurissa niin oli jopa suht iäkäs ensilevyttäjä, että hän oli melkein 30, olisi 28, kun teki Horsesin, niin hän oli tehnyt kyllä paljon taidetta sitä ennen. Mutta, ja hän on myös kirjoissaan kirjoittanut, että eihän niin kuin se ajatus siitä, että hän olisi muusikko, niin syntyi tosi ehkä silleen niin kuin sattumusten kautta, että ei hän tähdännyt sellaisen. Joo, näin mä näkisin kanssa. Siis nehän nimenomaan alkoi semmoisina niin kuin just spoken word -iltoina, jossa hän luki runoja ja Lenny Kay improvisoi jotain sinne kitaralta taustalla. Että se bändin niin kuin siemen lähtee siitä, että se on tosi alisteinen niissä sanoissa. Sen takia ne kappalerakenteet on niin kummallisia. Tai ensimmäisen livun on niin kuin Gloria, joka on cover-biisi, mutta se ei ole millään tavalla cover-biisi niin kuin kukaan muu, koska hän niin kuin tavallaan keksii sen kappaleen täysin uudestaan ja niin kuin tavallaan ottaa siltä niin kuin nahat päältä siltä kappaletta, pukee ne itselleen päälle. Ihan, että siis Patti Smithin Gloria ja Themin tai Van Morrisonin Gloria on kaksi ihan eri biisiä. Kyllä. Ja sitten tässä on myöskin tämä harvinaisen räjähtävä lähtö kenen tahansa artistin uralle on juuri tämä, niin kuin tämä biisi ja sitten se hyvin kuuluisa aloitusrivi. Joo, kyllä. Että kukaan meistä ei kehtaa lausua, koska se on niin ikoninen, että me ei kaiota siihen. Mietin, että pitäisikö vain kehottaa, että kuunnelkaa sitä. Mutta Gloria ehkä esimerkkinä, kun sanoit, että riisu ja teki omakseen, niin siinäpä vasta mallikelpoinen prototyyppisen voimasta. Ja ehkä tavasta nostattaa. Sellainen niin kuin ylimaallisuus, mikä siinä tulee. Ja se niin kuin kliimaksi, mikä siinä tulee ja miten se rakennetaan. Siinä on ehkä prototyyppi hänen shamanismistaan. Joo. Potkasin vahingossa, alleviivatakseni. Joo, ja sitten myöskin ja ensimmäiseltä levyltä astihan sit on näitä niinku miltei 10-minuuttisia semmoisia kappaleita, jotka tuntuu enemmän tai vähemmän improvisoidulta. Niitä tulee ihan sinne niinku siihen, mä en muista sen levyn nimeä, mutta yksi näistä 90-luvun lopun levyistä, joka on, mä kaivan sen jostain kohta, mutta siis näitä niin pitkiä kappaleita, jotka jollain tavalla on semmoisia, niin jossa hän niin manaa itse, että niitä on jopa levyillä, siis Land siinä ekalla levyllä ja sitten Babelogue ja tämmöisiä. Niin ja Radio Etiopialla on, joo, se kyllä todella pitkä, joo, erikoinen biisi, mistä itse tykkään kyllä, mutta ilmeisesti aikalaisissa herätti aika paljonkin, joo, vastustusta, kuten se toka levy muutenkin käsittääkseni ei ollut ihan sitä, mitä Pätiltä silloin odotettiin. Mites, aloitettiin äsken vähän tuosta sanotuspuolesta puhumaan ja mä voin rehellisesti myöntää, että mä oon maailman huonoimpia tekstiin huomion kiinnittäviä ihmisiä, että mä en niin kuin, mulle musiikki on aina ensisijaisesti musiikkia ja se on nolo myöntää tällaisen artistin yhteydessä kuin Patti Smith, että mä aina niin kuin joskus mietin sitä, että miten mä voin pitää niin paljon artistista, joka on niin tekstilähtöistä, jos mä kiinnitän niin vähän huomiota siihen tekstiin. Mutta mä ajattelen se itse niin, että mulle Patin tekstit on tärkeitä, mutta ne ei ole sillä tavalla tärkeitä, että mä lähtisin, edes muistaisin
mitä kaikissa biisissä lauletaan, mutta siltä jää sellaisia niin tosi voimakkaita jopa yksittäisiä sanoja tai rivejä, mitkä sitten tekee sen kappaleen mulle. Ja mä ajattelen, että se riittää mulle, vaikka niin kuin Trampingilla on se pitkä eeppinen Gandhi-biisi. Niin mulle tavallaan vaan se, että se intensiteetti, millä hän sitä Gandhia siinä laulussa huutaa. Joo, niin. Ja siis mulla on sama, 1997 tullut Peace and Noise, joka on varmaan ehkä mun lempilevy Patti Smithiltä, tällaisen niin kuin kanonin ulkopuolelta, niin siinä on tämä Memento Mori, joka on siis niin kuin Williams Burroughsin tavallaan semmoinen kuolin surutyötä, manaus, semmoinen, niin kuin, ja siinä on ihan järjetön se piikki, kun se niin kuin ruoskii itsensä siihen tilaan, siihen niin kuin itkijä naisen tilaan, joka tietenkin, se on saanut tommosiakin vankittua, siis pituus on 10 minuuttia 34 sekuntia tavallaan, ei näitä niin kuin joka jannu tee tämmöisiä. Yksi teema tietysti, mikä hänellä toistunut koko uransa, sä varmaan saat enemmän kertoa, mutta on tietenkin toi uskonto, mikä selittyy varmasti monella asialla. Siis sehän oli just tästä klassisessa koko uran aloitusrivissä, tai tavallaan sehän niin kuin tulkittu usein ateistiseksi riviksi, koska hän siis, no mä nyt kerron, että hän laulaa siinä Jesus died for somebody's sins but not mine. Ja se on useimmiten mun käsittääkseni tulkittu ateistiseksi kannautoksi, mutta Pattihan ei, mun mielestä on avoimesti sanonut, että sitä hän ei tarkoita sillä, ja eikä hän edes ole ateisti, että hänellähän on uskontoon ollut aika mielenkiintoisia vaiheita, kun hän on kasvanut hyvinkin käsittääkseni aika tiukassakin Jehova-perheessä ja sitten tehnyt varmaan osittain tämänkin kappaleen kautta ja taiteensa kautta sitten pesäeroa siihen, mutta siitä huolimatta hyvin paljon käsitellyt uskonnollisia teemoja tai viljellyt ainakin sanastoa. Mm. No, siis joku mua viisaampi joskus sanonut, että todellisia uskovaisia on oikeastaan vain agnostikot, koska ne epäilee. Mm. Että ne miettii näitä asioita. Totta kai niin kuin uskonnossa odotetaan, että uskotaan sokeasti. Mutta silloin, kun ihminen oikeasti pohtii näitä asioita ja niin kuin tavallaan menee sinne syvälle, sinne kaivoon, niin silloin mun mielestä sieltä tulee tämmöistä materiaalia, niin kuin päätis miettiä. Tavallaan se, että kuka tahansa puhuu tuolla tavalla jumaluudesta tai Jeesuksesta, niin se on mun mielestä, se haastaa meidät kuulijoinakin ajattelemaan niitä asioita, koska nämä on kuitenkin semmoista, jotka läpäisee yhteiskuntaa erilaisten niin kuin normien ja sukupuolen roolien kautta. Mä taas luen tuommoisena niin kuin jonkunlaisena sukupuoliroolina myöskin tuossa, että kristinusko on kuitenkin tosi patriarkaalinen, isä ja poika ja pyhä henki ja niin kuin naisista. Ei mainita muuta kuin, että neitsyt Maria. Tavallaan siinä on, niin kuin, se on tosi latautunut semmoinen niin kuin lähtökohta, ja mun mielestä hän heiluttelee niitä rakenteita sen takia, että hän haluaa jotenkin niin kuin vahvistaa niitä ehkä myös ja ymmärtää niitä. Ja niin kuin kyseenalaistaminenhan on oikeastaan vaan sitä, että me halutaan tietää enemmän. Että jos me ei kyseenalaisteta jotain, niin ei me ikinä saada siitä mitään uutta tietoa. Mä oon tulkinut Patti Smithin myös aina niin kuin altavastaajaa puolustavana, niin kuin vahvan sosiaalisen poliittisen omatunnon omaavana yhteiskunnallisena hahmona. Ja olen tulkinut sen lauseen ikään kuin niiden uskonnon sisäisten esimerkiksi vähemmistöä sortavien ajatuksien niin kuin käsien pesemisen niistä, että tämä Jeesus ei ole minun Jeesukseni, mutta niin kuin jotenkin, jos sitten mennään niin kuin Raamattuun tarkemmin, että Jeesushan ei sortanut ja näin, mutta pointtina kuitenkin, että se on ollut mulle punkissa kiinnostavaa, se outcast, underdog, mitä meillä on suomeksi näitä sanoja, niin muhun on tehnyt suuren vaikutuksen tämä puoli myös Patti Smithissä, ja siitähän on monia. Hän on käsitellyt sitä aihetta monissa kappaleissa, mun suosikkikappaleissa myös. Kyllä, voitaisiin itse asiassa nyt ehkä mennäkin siihen sun suosikkikappaleeseen. Tai itse asiassa, jos mä saan lukea, koska tämä mun liittyy tähän asiaan just. Siis, tämä on Babylogin lopusta, joka mun mielestä on siis, tämä on yksi mun lempijuttu, koska tämä on semmoinen niin kuin jäänne siitä spoken word-hommasta. Ja tällähän hän pohjustaa niin kuin sen yhden kontroversiaalin näistä kappaleistaan Easterillä, joka seuraa tätä. Mutta niin kuin esityksenä niin tämä on semmoinen niin kuin litania, mikä tulee ennen sitä, joka niin kuin tavallaan pohjustaa sen
mihin silloin päästään. Sehän alkaa siis, I haven't fucked much with the past, but I've fucked plenty with the future. Ja sitten siis tämä voisi olla niin Chuck D. Tiedätkö, että sieltä tulee niin kuin, tosi niin kuin tiukkaa tekstiä. Ja sitten tämä loppu, joka liittyy tähän uskontoon. We worship the floor, the belly, the mole of the belly of the exquisite whore. He spared the child and spoiled the rod. I have not sold myself to God. Ja sit lähtee. Että niinku, et, kylmät väreet. Tiedätkö, että tuossa niinku, kuka on exquisite whore? Onko se Pyhä Maria? Mm. Tiedätkö, niinku, näin mä tulkitsin. Mm. Siinä on, niinku, siinä on aika voimakas teksti. Joo. Kääntää niinku, pöytää tommoseen. Näyttää meille ihan toisenlaisen näkökulman siitä voimasuhteesta, mikä on niinku, uskonnon keskiössä. Joo. Joo, eli siis tässä muutaman kerran viitattiin tuohon kappaleeseen, joka on siis Patti Smithiltä nyt poistettu muutama vuosi sitten Spotifystakin, ilmeisesti aika vähin äänin. En tiedä, kuka sen päätöksen on tehnyt, se on missään erityisesti perusteltu, mutta siis Patti Smithin mainekkaampia ja myös kiistellympiä kappaleita on tämä Rock'n'Roll N-sana-kappale, jota me nyt seuraavaksi tässä käsittelemme, koska Manna esimerkiksi on ilmeisesti saanut siitä kappaleesta aina itselleen paljon sisältöä elämäänsä. Joo. No ehkä siinä niissä sanotuksissa, voisiko melkein sanoa, että Paddy ottaa itse Jeesuksen roolin. Sortajien, puolustajan ja heihin liittyvän roolin. Ja ehkä se kappale näin laulajana myös on vaikuttanut. Se on hirveän vaikea, kun tiedätte, on kokemus jostain kappaleesta, mikä vaikuttaa, lähteä sitten erittelemään, että onko ne sanat, onko se tulkinta, onko se sointukulut. Se on hyvin harvoissa tapauksissa onnistutaan tekemään kappale, missä kaikki on mestarillista tai sopii toisiinsa hirvittävän hyvin, mutta se on voimakas kappale, joka aina järkyttää, vaikka sen olisi kuullut 100 kertaa. Mm. Järkyttää hyvällä tavalla. Joo. Ja sitten laulajana oli sanomassa, että se äänenkäyttö siis siinä kappaleessa on tosi moninaista. Ja hän niin kuin näyttää repertuaarinsa aika lailla. Joo, siis heti siinä lähdössä mulla on nämä sanat tässä. Siis, baby was a black sheep, huomio black sheep. Baby was a whore, eli se äskeinen whore. Baby ja whore rinnastettuna taas. Baby siis vauva, mutta myöskin hey baby baby, niin kuin naisen rooli. Baby got big and baby get bigger. Tavallaan niin kuin sen laulaa. Siis tässä on Maria, joka kantaa Jeesusta sisällään myöskin. Ja sitten tavallaan tässähän tämä itse asiassa kirjoitetaan sillä tavalla, että baby, baby, baby was a rock and roll N-E-G-G-A, joka mainitsi äsken Chuck D, niin tämähän menee sitten taas niin kuin hip-hop-sanastoon sillä tavalla, jossa siinä sanalla on paljon moninaisempia merkityksiä kuin sanotaan valkoisen artistin. Jos me saan vielä lisätä tämän, sitten tämän viimeinen säkeistähän menee näin, että Jimi Hendrix was a N-sana, Jesus Christ and Grandma too. Ja sitten Jackson Pollock was a N-sana. Sitten N-sana, outside society, that they're waiting for me. Tavallaan, että nämä kaikki ihmiset on yhteiskunnan ulkopuolella. Just niin kuin Manna sanoi, niin hän puolustaa niitä ihmisiä, jotka on yhteiskunnan ulkopuolella, mustaihoisia, taiteilijoita, isoäitiä tavallaan. Että niin kuin, että se on niin kuin loputon litania ihmisiä, jotka ei ole siis yhteiskunnan keskiössä jollain tavalla. Ja mun mielestä tämä on, hän ottaa voimasanan ja käyttää sitä lyömäaseen. Siis muita kohtaan kuin niitä, joita se jälleen kääntää ne pöydät mun mielestä mielenkiintoisella tavalla. Joo. Onko sulla Manna joku ajatus tähän? Sä näytät hirvittävän miettelijältä. Ja mä mietin, että aina kaikesta keskustellessa konteksti on tärkeä. Ja mä en ole varma, tekisikö Paddy Smith tänä vuonna sillä sanalla kappaletta. Ei varmaan tekisi. Ja sitten tavallaan tulkitsen juuri niin, miten Sean äsken sanoi. Mutta sitten jos mietitään, että Chuck D voi sen sanoa, Paddy ei. Niin kuin tältä kulmalta. Että me ollaan opittu tässä matkan varrella, mikä voi loukata, vaikka ei tarkoittaisikaan. Niin se on niin kuin se, että on striimauksesta poistettu, niin se on ehkä toiminut esimerkkinä siitä, että näin ei vain tehdä. Mm.
Joo, mä uskoisin samalla tavalla, että en mä usko, että hän olisi sen antanut poistaa, jos ei hän olisi ollut itse sitä mieltä, että tämä ei ole enää niin kuin kosher vuonna 2023. Kyllä. Mennään siitä eteenpäin. Mä haluaisin mulla kuulla sulta vielä tarkemmin, on tässä toi sivuttukin, mutta että miten sä koet, että, tai koetko sinä, että sä oot saanut jotain ihan selkeää niin kuin artistimielessä, että sä oot omaksunut jotain Pätiltä tai että hän on toiminut nimenomaan siinä niin kuin oli laulajana tai jossain muussa mielessä, niin ihan esikuvana tai... No siis jossain vaiheessa mä kuuntelin vaan hänen yhtä levyä jatkuvasti, Horses-levyä, no Historia myös, mutta ehdottomasti ehkä se liittyy mulla, mä en tiedä miten mä tiivistäisin, jotenkin hävettää puhua itsestään tässä. Mutta tuossa samastumispisteestä, niin tosiaan mulla se liittyy ehkä siihen, mä tein ensin jotenkin... Todella niin kuin tiivistettynä ensimmäinen levyni oli hyvin hauras ja ujo ja kaunis, ja joka oli niin kuin se tapa, millä mä osasin tehdä silloin. Se oli, mä opettelin. Ja mulle tuli vahva vastareaktio sen jälkeen siitä, että saanko mä tehdä muuta ja niin kuin, onko tämä nyt se, miten mun kuuluu tehdä ja näin. Ja mä jotenkin siinä vaiheessa, Patti Smith, kuten sanottiin, on ollut aina myyttinen hahmo. Se oli äiti. Äiti oli jo puhunut Patti Smithistä, isää. Isä myös. Tiesin hänet, mutta en mä ollut syventynyt musiikkiin. Ja sitten tavallaan ne ihmiset, ketä mä niin kuin, jos mä olisin, matkin heitä, kun jokainen artisti aina tekee omaa musiikkia. Mä kuuntelin Bob Dylan ja mä kuuntelin Rollareita. Mun idolit oli Bob Dylan, Keith Richards, Dave Lindholm. Ja jos mä tein musiikkia, koska mä lauloin sitä kauniilla tytön äänellä, niin sit rinnastettiin aina johonkin, missä mä en aina tunnistanut, tai ei aina. Mutta silloin tuli semmoinen, että okei, että jotain tässä on, että mun sisällä on joku juttu, mikä ei täysin välity. Mutta sit häntä kuunnellessa tuli niin kuin sellainen, tai... No okei, just tämä äänenkäyttö ja miten upeasti hän sitä käytti ja monipuolisesti oli inspiroiva laulajana. Mutta ehkä myös mä tunnistin, mä hetkinen, että Keith Richards, Bob, että hän on niinku kuunnellut näitä, mä luin jotain haastattelua. Ei, ne naiset, ketä mä kuuntelin, Nina Simone ja Amber, juuri ne oli sitten hänen naisvaikuttajan näet, että okei, nyt mä haluan tutustua tähän hahmoon. Ja sain sitten siitä... musiikin kuuntelusta mielettömästi inspiraatiota, mutta myös niin kuin artistina. Ihan vaan uskon, että hän inspiroi sukupuolesta katsomatta monia vaan sillä voimakkuudella ja omaehtoisuudella ja oma ääni. Siitä, mistä ollaan nyt puhuttu, jotenkin se anteeksi pyytelemättömyys. Ja ehkä sitten sen mä vielä lisäisin, että sehän taiteilijuus isolla teellä on asia, mikä puistattaa mua. Se assosioi, niin kuin mä assosioin sen siihen, että laitetaan ponchovinoa ja katsotaan kaukaisuuteen ja ollaan niin kuin taiteilijoita isolla teellä. Jossa ei itsessään ole mitään, niin kuin, että jos se on näin. Itsekin olen ponchovinossa varmaan jossain kuvassa ollut. Mutta Pädistä tulee siis se, hän menee taide edellä. Eikä persona edellä. Hän ei musta esitä taiteilijaa, vaan hän todella niin kuin tuottaa sen taiteen ja lunastaa sen sitä kautta. Ja se on semmoinen asia, mihin ei ihan kaikki pysty. Ja teeskentelyn, sille on myös hyvin altis ja sen aistii ja se on itse esiintyy. Ja sille ehkä myös vähän herkistyy. Se on asia, mitä ei halua itse tehdä. Ja mun mielestä Patti Smith on kaikille semmoinen aika... uskomaton niin kuin oppi ja esimerkki siitä, että minkälaista on uskaltaa esittää sitä taidetta ja ikään kuin kanavoida sitä sen sijaan, että menisi esittämään itseään ja taide on siinä sivussa. Saitteko te kiinni? Tämä joo, vähän. Sai. Joo, musta on jännä, että mainitsit Bob Dylanin, koska tavallaan Dylanhan on semmoinen niin kuin monessa kohtaa sivuaa Patti Smith ja kaikkein merkittävimmällä tavalla ehkä sillä tavalla, että Patti Smithhän vastaanotti Bob Dylanin Nobel-palkinnon. Se on musta aika vitsikästä tavallaan, koska Dylan ei itse mennyt, niin Dylan pyysi
Tatia tekemään. Mun mielestä hän on niin kuin ainoa ihminen, joka pystyy sen tekemään. Siinähän oli se todella koskettava esitys, missä Patti unohti sanat kesken biisin ja sitten hän on niin kuin jääty. Joo, ja se hajosi ihan täysin, koska se oli niin pyhä se sanotus jollain tavalla sille. Ja sitten hän jatkoi ja se oli niin koskettava. Häntäkin siis jännittää. Hän on Dylanin sanojen ääni. Joo, kyllä, kyllä. Että tavallaan siis jossain määrin, ja siis nehän tapas silloin muistaakseni 77 tai 76 Villagessa silloin, kun Dylan kokosi porukkaa sitä Rolling Thunder Review-kiertuetta, jossa oli siis Rob Stoner tavallaan bändileaderin ja siellä oli siis Mick Ronson ja kaikenlaisia tämmöisiä niin kuin normapalven tyyppejä siinä bändissä. Ja käsittääkseni jossain kohtaa oli semmoinen idea, että Pätikin olisi lähtenyt mukaan tekemään jotain, että ne teki jotain esityksiä klubeilla, siis se oli tosi spontaaneja siellä. Et siitä asti ne on ymmärtääkseni ollut hyviäkin ystäviä ja niin kuin siis semmoinen Mutual Appreciation Society kaikki tavoin, että molempien sanat tulee semmoisesta jostain tosi atavistisen niin kuin primitiivisestä kohdasta ja rehellisestä kohdasta. Että musta tuntuu, että ne tunnistaa toisissaan samanlaisen semmoinen niin kuin sanashamaanin, semmoisen niin kuin pulppuavan lähteen, joka että mun mielestä päätismiehet on niin kuin selkeimpiä Bob Dylanin perillisiä amerikkalaisessa kulttuurissa. Tuossa kun puhuttiinkin, että Pattihan usein on, niin kuin, tai usein puhutaan, että Patti on jotenkin kritiikin yläpuolella, tai ihmiset, jotka ei niin paljon tykkää Pätistä. Mä esimerkiksi se Antti Nyläni essay, käsittääkseni Nylän on kyllä Patti Smith-fani, ja hän on suomentanut kaikki kirjat, mutta hänellä on se yksi essay, jossa hän aika silleen, no ehkä kriittisesti suhtautuu siihen, miten ihmiset suhtautuu Pätiin, ja sellaisesta niin kuin kritiikitöntä jalustalle nostua ja tällaista vastaan. Mutta sitten samaan aikaan tässäkin on tullut ilmi se, että Patti on tehnyt paljon myös niinku ei-toimivia ratkaisuja, taiteellisia epäonnistumisia ja keikatkin on välillä se joskus hakee, että ennen kuin lähtee, jos lähtee. Tuli vaan mieleen tuosta Dylanista, koska Pattihän Gun Againilla eikö ole se Dylan-coveri? Hän on tehnyt muun muassa kokonaisen cover-levyn, joka on todella epäonnisen huono. Siinä on siis muun muassa niinku vain pelkästään huonoja versioita, mutta se Dylan-cover on todella hyvä. Ja hän ottaa sen kyllä hienosti omakseen. Joo, siis se cover-levy kyllä toimii sellaisena osoituksena, että ei nerotkaan aina onnistu ja tällainen niin kuin, arviointikyky voi lipsua itse kullakin joskus. Mutta sehän ei vaarallista. Nerollahan on se, että kun heille harva uskaltaa sanoa, että nyt menee pieneen. Mä ajattelin, että miten pitkälle tämä ajatus voi miten pitkälle sitä voi jatkaa, millä tasolla vielä on niin. Et jos sä et maailman kuuluisin artisti, niin oot sä tilanteessa, missä sä luotat sun neuvonantajiin vai oot sä se, jolle kukaan ei uskalla sanoa mitään niin kauan kuin saa olla lähipiirissä tai jonkun popin puolella miljoonat pyörivät. Kyllä. Mutta mä ajattelen lähinnä, että onko se nyt niin vaarallista, että tekee välillä huono levy ja muutama huono biisi. Se on suvanto. Joo, mä oon samaa mieltä, että mun mielestä siis siinä Nyläinen kohdalla mä veikkaisin, että on kyse ihan tämmöistä Kill Your Idols ja myöskin nimenomaan, kun sä sanoit, että hän suuntaa oikeastaan katseensa siihen Pätin yleisöön ja siihen Pätin ikoniseen asemaan. Mut nimenomaan myöskin toi, että mitä enemmän sä teet, niin sitä enemmän on mahdollisuuksia, että teet virheitä myöskin. Että sehän on niin kuin huikea se, just se ensimmäinen 4 levyn blokki ja sitten ne paluulevyt, niin sitten rupeaa menemään vähän niin kuin se häntä niin kuin laskee. Että tavallaan mä oon usein miettinyt itse, että jos se olisi tehnyt 5. ja 6. levyn silloin, ennen kuin se vetäytyi kotiäidiksi, niin olisiko ne ollut yhtä hyviä? Et koska mun mielestä siinä oli vähän niin kuin semmoinen fiilis, että se tavallaan se yksi niin kuin kultasuoni oli kaivettu aika tyhjäksi siinä kohdassa jo. Et se on saattanut olla ihan niin kuin hyvä niin kuin urankin kannalta tuo vaihtoehto. Et musta tuntuu, että hänellä oli vähän semmoista jonkunlaista loppuunpalamista artistina. Mä en muista ihan tarkalleen, mihin haastatteluihin ja teksteihin mä tämän perustan, mutta mä niin kuin olen kokenut, että siinä on myöskin ollut sellaista, että niin kuin kaikki tieto on kokeiltu. Tuosta Dylan coverista sanotaan, sä oot ihan oikeasti, Gone Again, Wicked Messenger, joka mä olin itse asiassa unohtanut, että se on siellä, koska hän tekee sitten niin oman versionsa, jollain tavalla se sopii sen ihan saumattomasti sen levin materiaaliin myöskin sen niin kuin tunnelmansa semmoisen jotenkin puritaanisen harmaan mustan valkoisen tunnelman kautta. Mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin tuo cover-levy on aikamoinen turkey kyllä. Et siellä, niin kuin, siellä ei oikeastaan niin kuin pelastavaa. Näin on. Pätkää on. Pätin viimeisin levyhän on siis jo
siis Bangahan tuli 2012. Se on kyllä todella pitkä aika, että en tiedä sitten, onko nyt tämmöinen loppuuran sitten, tai että oliko se niinku tossa. Tässä tiedotteessa, missä oli nämä keikat, jotka on kesäkuussa, siis kaksi Kultsalla ja yksi Tampere-talolla, niin mainittiin myös, että Pätiltä on tulossa uusi kirja, Book of Days, niminen valokuvakirja. Oletteko te lukenut Pätin kirjaa? No siis mä olin just tulossa tähän, että kun hän ei tehnyt levyjä, niin sitten hän tuli se Just Kids, joka on varmasti niin kuin tuonut ihan uudenlaisen yleisön Pätille sen kautta. Ja sitten on tämä Year of the Monkey, joka mulla on kädessä, tämä 2019. Niin, ja M-Train tuli välissä. Joo, että tavallaan että hän on ehkä siirtynyt tähän, niin kuin, tähän vaiheeseen. Mm. Että nämä on mun mielestä tosi mielenkiintoisia. Kyllähän sillä tekstejä on ollut aina. Esimerkiksi Coral Sea, jonka hän sitten mielenkiintoisesti teki myös esitykseksi. Siis Mulberry Valentine, Kevin Shieldsin kanssa, muistaakseni 2008 tai jotain se tuli. Mutta eikö tämä A Book of Days tullut just 2022? Joo. Mun äiti siis pitää mut Paddy Smithin kirjoissa, koska joka joulu mä saan uuden Paddy Smith-kirjan. Mun ihanalta äidiltä. Joo, siis muistan sen Just Kidsin, tai siis se on vaikuttanut varmasti kaikki, jotka on sen lukenut, mutta siinä on kyllä tavattoman jotenkin eläväisesti ja lämpimästi sitä kuvataan sitä hänen tai heidän nuoruuttaan siellä. Ja myöskin siinä on niin kuin, jotenkin se rakkaussuhde niin. Ja se herkkyys siinä. Ja sitten siinä on myöskin se jotenkin kouriintuntuvaa, että mitä Patty oli ennen, kun hänestä tuli edes muusikko tai varsinkaan menestynyt muusikko. Että hän oli niin kuin todella köyhissä olosuhteissa eikä niin kuin ollut tavallaan mitään suuntaa muuta kuin, että taidetta kiinnostaa. Mutta ja se kappale, missä hän sanoi, että hän ei palaa enää, Peace Factory. Joo, se on ensimmäinen siis. Ensimmäinen single on Peace Factory. Joo, niin siinähän puhuu tavallaan siitä, että hänestä tulee jotain suurta ja hän ei enää palaa. Mission statement kaikille, niin hän sitten tekikin. Että se jotenkin mun mielestä se on ihana. Ja siis se on ihan niitä ensimmäisiä kappaleita, mitkä niin kuin nousi niistä. Että se on käsittääkseni runo ollut alun perin. Joka sitten tehtiin ikään kuin kappaleeksi sen, nimenomaan sen kautta, kun hän rupesi tekemään näitä spoken wordia Lenikeen kanssa. Mutta siis mainittakoon nimi nyt ääneen, Robert Mapplethorpe tavallaan, joka siinä Just Kidsissä, heillä oli pitkä suhde, kunnes Mapplethorpe niin tuli kaapista. Niin jotenkin heidän suhteensa myöskin, tavallaan jos katsoo Mapplethorpea taiteilijana, niin mun mielestä se on mielenkiintoinen peili Patti Smithiin, koska siis, jos mä nyt väärin muistan, niin siis Horsesin kansihan on Mapplethorpen kuvaama. Ja moni muukin. Ja semmoiset ikoniset kuvat Pätistä, että tavallaan niiden sen yhteistyökuvio on tosi jännä. Oma ja ehkä aika monellekin mun sukupolven tai meidän sukupolven ihmisille, niin Patti tuli just silloin 90-luvun puolivälissä uuden tulemisen myötä tietoisuuteen, koska me oltiin tietenkin liian nuoria kokeaksemme hänet silloin niin kuin Mikko Montonen tässä jakson alussa hehkutteli sitä vanhaa Kultsan keikkaa vuodelta 76, mutta mä muistan, että mä ehkä olin kuunnellut toki Horsesin jo silleen, kun piti kaikki yleissivistys saada musiikista, mitä ikinä kirjastosta vaan irtos, mutta muistan niin kuin varsinaisesti hurahtana niin Pätin sivupolun kautta, eli kun hän duetoi tuolle R.E.M.:n New Adventures in Hi-Fi-levyllä, niin Ebo the Letter-biisin. Patti on siis vierailee siinä Remin biisillä. Niin siitä mulla alkoi se hurahtaminen Pattiin oikeastaan toden teolla. Joo, ja siis R.E.M. ja jotenkin Michael Stipehan on semmoinen, mä oon itse löytänyt nimenomaan R.E.M.n kautta Patti Smithin aikana. Ja pitää aina mainita, että siis R&M-kitaristi Peter Buckhan antoi siis loistavia haastatteluja 80-luvun ja 90-luvun alussa. Että se periaatteessa koko Jenkki Underground Replacement, siis Hyskärdyy ja kaikki näitä, se nosti niitä niin kuin mukanaan sinne valtavirtaan. Mutta myöskin nämä siis Richard Thompson ja se hehkutti silloin, ja Stipe hehkutti nimenomaan Patti Smithia. Ja semmoinen kuuluisa tarina, joka on niin kuin monessa haastattelussa ja kirjassa tulee vastaan, jossa Michael Stipe on ostanut niin kuin vähillä viikkorahoillaan Patti Smithin Horsesin, koska se kansi on siinä mielessä jotenkin niin jännittävä. Et Stipe, jonka niinku seksuaalisuudesta ja sukupuolisesta suuntaamista liikkui paljon huhuja silloin 90-luvulla, jota hän ei koskaan mun mielestä tosi viisaasti, ei sillä tavalla niinku vahvistanut silloin, että hän oli niinku sekä että. Niin siinä tarinassa hän menee sen levyn kanssa kotiin ja laittaa sen levysoittimeen ja istuu
isot kuulokkeet päässä niin kuuntelemaan sitä lattialla, koska hän ei halua, että mun perhe kuulee, mitä tämä on. Sitten sillä on iso kulho kirsikoita edessä, jossa se niin kuin syö niitä kirsikoita ja sitten se kuuntelee sitä levyä, varsinkin Landin kohdalla sen viimeisen kappaleen kohdalla, että oh fuck, että se niin kuin, ja sitten sit tulee niin kuin maha kipeäksi jopa niistä kirsikoista. Ja siis tavallaan subtekstihän tässä on niin kuin popping your cherry tavallaan, siis menettää neitsyytensä, että mä en tiedä, millä tavalla tämä on, onko tämä keksitty tarina, vai onko se niin kuin aktuaalista totta, mutta siinä on jotain sellaista niin kuin niin kuin kukkaan puhkeamista siinä hetkessä, millä se puhuu siitä ja omasta niin kuin taiteilijuudesta ja miten sanoja voi käyttää ja millä tavalla voi tehdä popmusiikkia, joka on niin kuin semmoinen tajunnan räjäyttävä kokemus. Että se monessa kohtaa Stipin erilaisissa haastatteluissa, niin Patti Smith on ollut hänelle se semmoinen keskeinen niin kuin, suunnannäyttäjä, joka jos niitä rupeaa sitten vertaamaan kuin R.E.M.-tekstejä ja Michael Stipen persoonaa myöskin jonkunlaisena androgyyninä hahmona, niin kyllä ne jäljet johtaa sinne sylttytehtaalle. Mm, joo. Meillä on varmaan aika hyvin tässä Patti-asiaa käyty läpi. Joo. Ja tosiaan keikat odottaa tuolla. Käympä ne tässä vielä läpi. Eli 11.6. on Kulttuuritalo Helsinki, 12.6. sama paikka ja 13.6. Tampere-talolla. Tampereella tietenkin. Ja itse ainakin aion olla paikalla. Miten se nähdäänkö keikalla? Nähdään varmasti. Kyllä mä uskoisin, että nähdään. Mä loppuun otan vielä lyhyen pätkän tästä, millä aloitin. Eli tämä vuoden 76 juttu Soundista. Tämä muuten löytyy Soundin nettisivulta soundi.fi/arkistoja-aare. Niin siellä on tämmöinen vanha 76 vuoden haastattelu, mikä alkoi tuolla keikkaa fiilistelyllä ja sitten on Patin haastattelu. Niin tässä on vain yksi tosi lyhyt kuvaava kommentti, koska Montonen kysyy tässä, että tarvitsiko Patti paljon rohkaisua esiintymiseen ylipäätään. Niin se kommentti on vain se, että esiinnyn, koska tunnen tarvetta siihen. Niin musta se niin kuin näkyy aina Patissa, että hänellä on tarve esiintyä, tehdä musiikkia ja tuoda sitä ihmisille. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Kuuntelit Soundi-podcastia. Lisää tarinoita intohimosta musiikkiin. Soundi.fi